Mulla vaikka kyllä se on lentos täällä. Tänään me unboxataan paketti Gunfireista, eli täysin tätä siis airsoftavaraa. Otetaan vaan unboxaamaan. Rocketsi 025. Sitten on varmaankin tämän 023 ja 025. Yksi pussi. 025. Kolmas. Taas yksi pussi. Ja taas yksi pussi. Oho, kaksi pussia. Oho, yksi pussi. Ja nämä kaikki kuulat siis ei tuu mulle, okei. Tulee kaksi kappaletta, pitäisi olla Specknarmus sinne, Midcap ja M4. Ja myöhemmin tosiaan tulee nuo video sitten, tai setup-esittely. Specna Hiku, rullo kaasu, joku random vyö. Bolle lasit. Alanaam suoja. Sitten on tuo lippaavelin lippaaseen. Ton öisipaneeli. Ja chest rigi. Ja that's all. Siinä kaikki. Eli tästä mitä nyt mulle tulee itselleni, ja siis me tilattiin parin kaverin kanssa yhdessä, ei se kummempaa, että jos ihmettelet, että miksi me tilasin noin paljon kuulia, eihän mä tee sillä paljon mitään, siis ei tule mulle pelkästään. Mutta mulle tuli siis kaksi kappaletta, pari pussia näitä kuulia, kolme pussia kuulia, pari lipasta ja tämä. That's it. So, ei sitten muuta, myöhemmin tulee video, mun airsoft, kierro, esittelyä ja lennoja, nähdään ensi video parissa. Moro.